älä nyt minusta vanhasta muumusta ota kuvaa, on tuolla nuorempia. Ei. Mä jos se sitten oopperasta tuli se. Mikä pirru oopperä se oli tämä? Joo, kurrakenne. Saan nähdä, kuinka meidän käy tuo ensimmäisen mutkassa. Mä On semmoista lähdeveden kylmää, mutta ei. Olisi nyt tämän pullajutun jättänyt väliin.
No, se on täynnä simpukoita. Se on, musta se on tosi ihana. Mä tuolta kauempaa jo katson, että onpas ihmeellinen luonnonnoikku. Ei siellä ollut. Se on tuo väri. Olenpahan käynyt, ollut kahteen vuotta ja pari viikkoa kerrallaan. Tästä kilpailee niiden kanssa. Ei niin kuin sama hotelli. Niin, pääsee aina mistään tuli. Täytyyhän meillä olla kuva. Ei muuta kuin istuttua, ei missään painu. Että hinta sen mukaan. On. Ivalossa. Ja.